Seura-ilmoitus luonteista asiaa. Look at this. Oh, what? Can you find it? more and more. It has this screen. Is it is. There you go. Very good. Yeah. Niin moni huomaa tuota niin... Mun meikäläisen kamera vähän vaihtunut uuden malliseen. Kyllähän sitä täytyy sanoa, että aika sairas tämä on. Aika sairas tämä on. Canon G7 X Mark 2. Ei ajattelin tehdä tämmösen ihan lyhyen pätkän, vaan tuota ihan ilmoittaaksi, että sitä ei tuota... Meikäläisen seuraajat, niin ei tarvitse enää katsoa perunalla kuvattua filmiä. Ja jossakin vaiheessa tulee muuten tuota meikän perunan tuota... Niin meikän perunan arvota. Heitetään 500 tilaajaa kun on, niin tuota meikän arpoo meikän perunakameran tuota ritaarin matkakamera, jolla kaikki aikaisemmat pätkät on kuvattu, koko ritaarin matka. Meikän arpoo sen kuule tuota suoraan eteenpäin ja joku saa sitten aloittaa vlogaamisen tuota sillä kameralla ihan samalla tavalla kuin minä aikoinaan tein, niin tuota saahan toisia tuota tämmösiä ihme hihulet. Piru, kattokaa nyt. Ihan sekaava. Kiitos.